Koiranäyttelyn rakentaminen alkaa 2 päivää ennen tapahtuman alkua. 93 kehää rakennetaan, 500 talkoolaista pakertaa töitä, lähes 20 000 ruusuketta, lähes 18 000 arvostelulomaketta. Kaiken pitää olla valmiina, että lauantai-aamuna aloitetaan. Kansainvälinen koiranäyttely Helsingissä on juuri päässyt vauhtiin ja tänne on ollut tänä päivänä lauantaina 8600 koiraa. Pohjoismaiden voittajassa huomenna on sitten kilpailuvuorossa 8400 koiraa. Mieletön tunnelma on nousemassa.